upea valosateen keskeltä. Viron Team Grisete astelee kisamatolle yleisön eteen, joka kyllä kannustaa hienosti kaikkia joukkueita. Alkukisan 8. varsin potentiaalinen joukkue on tämä virolaisryhmä. Tenet-elokuvasta on otettu teema tähän heidän ohjelmaansa. Aikamatkustusta ja maailman pelastamista siis luvassa. Joukkue sijoittui EM-kisoissa naisten sarjassa toki viidenneksi. Juniorisarjassa saanut menestystä MM-kisoissa asti, joten aika pitkä tie ja taivaljoukkueella yhdessä takana. Tässä aloituksessa on näkynyt joukkueen hieno liikennopeus. Sete, alkukilpailun 8. ja Tenet-aiheinen ohjelma. Ei ihan helpoin musiikki ottaa rytmistä kiinni. Hyvin vahva musiikki ja vaikea varmasti niin kuin ikään kuin laskea sitä. Joukkue kuitenkin suoriutui hyvin yhtäaikaisesti. Ja ehkä sieltä musiikista sai sellaista hyvää voimaa suorittamiseen. Ohjelman rakenne ei ehkä sitten tullut niin vaihtelevaksi, koska musiikki oli koko ajan hyvin voimakas. Tässä hyvin omaperäinen nosto. Ja se aikamatkaluukku alussa aukesi ja nyt se meni kiinni. Pisteitä Team Grisetelle. Myös heille hyvä parannus. Tuohon alkukilpailuun yli 18 pisteen mennään ja se saa joukkueen riemastumaan 35-800. Sillä mennään kilpailussa tällä hetkellä toiselle tilalle. Suorituspisteet melkein 9 ja